Se tuo meidän pääministeri oli aamulla vähän surullinen televisiossa, kun se oli siellä EU-ilmastokokouksessa, huomasi, että päästöjä pitää vähentää. No, se vaan siitä oli huolissa, että kun päästömaksuja tulee meille. Perkele, niitä toimenpiteitähän sitä pitää tehdä ja me ei muuta kuin bisnekset käyntiin ja niitä suodattimia kotimaassa valmistamaan ja saadaan siitä ihmisille töitä. Niin minkälaiset päästömaksut ne pitää näille isikseille ja venäläisille laittaa, kun ne päästää ilmat pihalle? Ei me laiteta minkäänlaisia. Päinvastoin lähetetään lisää rahaa ja asseita, että päästäkäänhän lopuistakin ihmisistä ilmat pihalle. Se näin perse aukista vähän vituttaa tämmönen, kun itellä olisi kyllä hyviä ratkaisuja, mutta kun normit rajoittaa ja joulu tulee. En ole kyllä huomannut minkäänlaisia ilmastonmuutoksellisia vaikutuksia täällä Siuruan kansantasavallassa. No, mitä nyt banaanit kasvaa Pihlajassa, ei sen kummempata.